Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warm-heartedly welcome into our ASK project and for today's meditation over triangle work. Sydämellisesti tervetuloa ASK-projektiimme tämän iltaiseen mietiskelyymme, jossa käsittelemme kolmiotyöskentelyä. We have been reading from or about one triangle which is formed around the Christ. This triangle is very important triangle, and it is formed by the Buddha, the Spirit of Peace, and the Avatar of Synthesis. Olemme lukeneet suuresta kolmiosta, joka on erittäin tärkeä, joka on myöskin Kristuksen ympärillä, jonka muodostavat Buddha, rauhan henki ja synteesin avataara. We have finished the reading about Buddha, and now we will start to study a little bit about the Spirit of Peace. Lopettelimme edellisellä kerralla Buddhasta lukemisen ja nyt tutkailemme rauhan hengestä. And these are coming from different sources, so there is from externalization of the hierarchy, and let us see is there any other book. These quotations are now from externalization of the hierarchy and from the page 159 and 173. Nämä kaikki tulevat hierarkian ilmaantumisen kirjasta, englanninkielinen versio 173 sivulta ja 159. The Spirit of Peace who is invoked in the second phrase, let the Spirit of Peace be spread abroad. Rauhan henki, jota kutsutaan seuraavalla lauseella, levittäytyköön rauhan henki kaikkialle. Is that mysterious and divine entity with whom the Christ came into touch. On se mysteerinen ja jumalallinen olento, jonka kanssa Kristus tuli kosketukseen. And whose influence played through him at the time that he earned the right to be called the Prince of Peace, ja jonka vaikutus ilmeni hänen kauttaan sinä aikana, jolloin hän ansaitti oikeuden tulla kutsutuksi rauhan ruhtinaaksi. As I have elsewhere told you in my earlier writings, kuten olen muualla aikaisemmissa kirjoituksissani teille kertonut, the Christ embodied in himself the cosmic principle of love, the expression of which in manifestation will work out as glory of God, peace on earth and goodwill towards men. Kristuksessa ruumillistui kosminen rauhan prinsiippi, jonka ilmentyminen manifestoituneena tuo kunnian Jumalalle, rauhan maan päälle ja hyvän tahdon ihmisille. To this the angels testified at his birth. Tätä enkelit julistivat hänen syntyessään. When he expressed this principle of love in his life and world service, kun hän ilmensi tätä rakkauden prinsiippiä elämässään ja maailman palvelemisessaan, he definitely linked up our planet and humanity, in particular with the source of the light, love and life to which we refer in the second phrase. Hänen epäilyksettä yhdisti planeettamme ja ihmiskunnan erityisesti valon, rakkauden ja elämän lähteeseen, johon viittaamme seuraavassa lauseessa. This was the world's salvation which he brought. Tämä oli se maailman pelastus, jonka hän toi. A fact which is as yet little realized and which will not be widely recognized until this powerful invocation has taken to effect. Tosiasia, joka on edelleen vähän ymmärretty ja jota ei yleisesti tunnusteta ennen kuin tämä voimallinen invokaatio on aikaansaanut vaikutuksensa. The Spirit of Peace is hovering close to humanity, seeking opportunity to make his presence felt. Rauhan henki leijailee lähellä ihmiskuntaa, etsien tilaisuutta saattaa läsnäolonsa tunnetuksi. The Spirit of Peace is not an abstract concept,
but a potent individual wielding forces hitherto unfamiliar to our planet. Rauhan henki ei ole abstrakti käsite, vain voimallinen olento, joka käyttää voimia, jotka ovat tähän asti tuntemattomia planeetallamme. Great forces are waiting the hour when they can function as the liberators and the deliverers of mankind. Suuret voimat odottavat hetkeänsä, jolloin he voivat toimia ihmiskunnan vapauttajina ja pelastajina. But the door to their entrance must be opened by humanity itself, and it will be opened by a united act of the will, expressed through some formula or words and expressed in sound. Mutta ihmiskunnan itsensä on avattava ovi ja se avautuu yhdistetyllä toimella tahtoa, ilmaistuna tietyllä sanojen kaavalla ja ilmaistulla soinnulla. It will be brought about by an activity performed simultaneously by all men and women of goodwill and by all the world aspirants and disciples. Se saadaan aikaan kaikkien hyvän tahdon miesten ja naisten, kaikkien maailman aspiranttien ja oppilaiden yhtäaikaisesta suorittamalla teolla. The door will not open unless the act of invocation is backed by the focused will. Ovi ei avaudu, ellei invokaation suorittamisen takana ole fokusoitunut tahto. The directed determination of the man or the group who is using the suggested formula, prayer or invocation is essential. Ihmisen tai ryhmän, joka käyttää mainittua kaavaa, rukousta tai invokaatiota, vakaa päätös on ehdottoman välttämätön. So very interesting what he is writing about spirit of peace. We will continue next time. It was just bringing to my mind when the time of the Christmas comes here in the north, I have always related that particular energy which is descending to the spirit of peace. I don't know, is that some kind of reflection of his influence or what it is, but it is very potent here in the north. So if you don't sense that kind of thing in your own country, please come to Finland and let us experience that, because it is very, very strong. And also we here in Finland, we have the tradition that every Eve, Christmas Eve, there is sounded the Christmas spirit declaration. And it means that for 24 hours our public transportation is stopped and the shops are closed, and it is a very special moment. So that for me in practical level brings something about the spirit of peace, and I guess it is so. Mainitsin vaan tuosta, mikä itselleni tulee aina joulua ennen, laskeutuu tämä ihmeellinen määrätynlainen energia, jonka yhdistän rauhan henkeen. Ja meillä Suomessahan julistetaan joulurauha 24 tunniksi. Ja pyysin sitten ihmisiä, jotka eivät kenties ole tätä kokeneet, tervetuloa tänne Suomeen kokemaan tämä ihmeellinen joulurauha. So now, dearest friends, we will move into our meditation, and we will start by sounding Om 3 times. Aloitamme nyt lausumalla Om 3 inaudibly, and thinking about all our bodies, and maybe we could think about peace in our 3 bodies. Ja kun lausumme tuon Om, ehkä voisimme tällä kertaa ajatella rauhaa kaikissa meidän 3 kehossamme.
And now we will form the triangle of light. Nyt muodostamme valon kolmion. Between your soul, your head center and with Master DK. Sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja pidä yllä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi. And now see this triangle as solid triangle of light, not just as an outline. Näet tämä täysinäisenä valon kolmiona, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualizing the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where works also your soul. Visualisoimme kolmion kannan mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee, ja myöskin oma sielusi. Visualizing how the lower point or apex is touching the top of your head, ja kuinka kolmion alempi piste, eli sen kärki, koskettaa päälakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of golden light, as light golden orange. Näe nyt kolmion kautta laskeutuva valon virtaus ja väriltään kullan oranssina, vaalean oranssina. See it flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. Now when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, kylve tässä valossa, kuten kylpisit merien vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä, ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem
and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples is upon you, and yours on them. Kanssa oppilaittesi siunaus lepää ylläsi, ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuutta vakaasti mielessäsi, eikä vain pelkästään päässäsi. Contact the spiritual triplicity. What is that which hovers over the square and radiates the energy of light into the waiting field of active thought? Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee 4 yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And now we will move to the part where we are focusing upon our own triangle work. Nyt tulemme osaan, jossa keskittäydymme kolmiotyöhömme. And focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Starting with the premise that energy follows thought. Aloittaen perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence to sound the name silently or aloud. Ja pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa taikka ääneen.
Let us visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee kolmioittemme jäsenten välillä. And we feel this energy and how it changes the square-like etheric field. Tunnemme tämän energian ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteristä kenttää. And now we visualize the flow of spiritual light passing between the members of our triangle and triangles. Visualisoimme nyt henkisen valon virran, joka kulkee kolmioittemme jäsenten välillä. And recognize the nature of illumination. Tunnista valaistumisen luonne. How it brings light into the square-like etheric field. Ja kuinka se tuo valon neliömäiseen eteriseen kenttään. Envision how our triangles every time become etherically more living when we contact with our triangle members. Huomioimme, kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otamme yhteyden kolmion jäseniin. And now link your triangle or triangles with the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. And we recognize the shift, what happens. Huomioimme sen korotuksen, joka tapahtuu. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. And try to sense this contact. Pyri tunnistamaan tämä yhteys. Even how tiny that sense might be, vaikka se olisi kuinka pieni tuo tunnistaminen. We realize that in times of emergency within humanity and upon our planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa aktiivisuuden buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. And ponder on what this fact means for you and for your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja kolmiotyössäsi. The Great Invocation is one of those tools to contact and trying to have the response from the higher spiritual potencies. Suuri invokaatio on se työväline, jolla pyrimme saamaan yhteyden suurempiin olentoihin. So let us now sound the Great Invocation. Lausukaamme nyt suuri invokaatio, and with deep thought and understanding. Syvällä ajatuksella ja ymmärryksellä.
Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Nähkäämme kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substances and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämän ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Let us visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangular. Visualisoi ainakin 100,000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrin näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. We sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpidämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme, rakkaat ystävät, teidän läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We continue tomorrow at the same time, and then we have the work for the preparations for the reappearance of the Christ. Ja huomenna jatkamme työskentelemällä Kristuksen jälleen tulemisen valmistelutöissä. So now have a beautiful day or night, whatever is your time zone. Toivotamme teille oikein hyvää iltaa. And lots of love to everybody. Keep on going. And we hear again tomorrow. Namaste from Finland. Ja huomiseen ja kuulemisiin. Namaste.